Guitar George. He knows all the chords. Man, it's strictly rhythm. He doesn't want to make it cry or sing. Comment pourrais-je faire?
Oublie qu'on est frères, belle Corrèze Chanel. Oublie ce matin que tu es parisien. T'as de l'eau dans le vin, que tu es parti loin. Ce n'était pas ma faute, on joue des fausses notes. On se trompe de chemin et on a du chagrin. On se joue tout un drame, on a des vagues à l'âme. Tu as du mal au cœur, tu as peur du bonheur. Acheter des tableaux et des vaches en photo, c'est tout ce que t'as trouvé pour te la rappeler. Vous me trouvez un peu con, n'aimez pas ma chanson. Vous me croyez bizarre, un peu patriotard. Le fruit de ma réflexion ne touchera personne. Si vos pas ne résonnent jamais dans ma région, c'est pire qu'une religion au-delà d'une confession. Je l'aime à en mourir pour le meilleur et pour le pire. Et si je monte au ciel, y aura peut-être Joël, Guillaume et Jérémy et mon cousin Pidry. Johan s'en voyage dans un autre pays. Allez, fais tes bagages, viens rejoindre tes amis. On veut du Corrimusette, à en faire de la tête. On veut un dernier moment, on veut tous les Tavallinen kympi, on puu. Tätäkin se oli varmaan rauhallinen, siinä on kielessä, oliko koukkusi? On joo. Joo, on. Siksi se on niin rauhallinen. Joo. Soyez sûr, j'en suis fier, j'ai la Corrèze en cathéter. D'être avec vous ce soir, j'y viens de croire tout petit. Bimi sert nous à voir, on a les yeux qui brillent. Thank you.
Ei, mene alle. Hei, nyt me rattiin, venekään. Me rattiin. Ota autopilotti pois ja käydä kaikki vasempaa. Nyt on hyvä suunta, vielä tää suunta. Ei kun ota vasemmalle. Oikein,
mikä koja on. On muuten pursupoika. Ja älyttömän kokonen. Vittu mikä mökkö. Tuli kyytiin. Ei saakeli. Tuli ihan älytön vittu. Hei. Tuli kyytiin. Usko. Saakeli minkä kokoinen. On muuten saakeli. Ei. Mikä kala. Vittu minkälainen kala. Vittu mikä taistelu. Oli. Oh,
vähän ottaa lähemmäs. Toiseksi vuotta. Mitäs siellä? Onks siellä kala? Siellä on kala, siellä on kala, siellä on kala. Nyt lähti kala jo. On jo kala, kala on. Täällä on perhana. Eiku täällä on vittu sotku. Olen mennyt ristiin tuon. Onneksi se lähti. Onneksi se lähti. Mitä aukko? Mä kuolen sinne tuon. Edelleen kiinni. On.
Oi vittu. Ja vittu se. Koukki on tuo kaukana. Se liikkuu vielä kuitenkin, että on se. Mulla on näin kojaa. Vittu koina, mitä on paina? Ei vittu, onko irti? On, ei, ei voi olla enää kiinni. Voi vittu. Voi vittu! Mitä tuuli? Mut ei siihen mennyt silmä. Voi vittu! Tulee pinnassa tuolla. Joo. Je n'ai trouvé de repos que dans la différence.
Ai anna nolla. Anna takilla, takilla. Kukla, kukla. Finissio. Kolme kalaa pieni. Minä vaan pitää, älä kelaa sitä. Täällä on niin kauhean hetki, että sitä pitää vaan laittaa. Jos et se... Nyt mä näin... Pitää käsien käydä. Nyt on siimat perkele aivan. Nyt on siimat perkele aivan. Nyt lähti joku melkein pois. Onks se? Nyt on tässä siimat. Ei, toi hata toi hata kelaa. Mikä? Toi. Se katkenut. Se katkenut vitsi jo. Ei katkenut, on siinä. Mut on. Nyt löysin. En pysty kelata. Pitää kelata näitä kaikkia. Ei kun nää pitää purkaa. Nää pitää purkaa. Onko tää tuplat? Ei, en tiedä onko tuplat, mutta nää siinä on ihan pahasti riittää. Mä ikään, että peti kaikki. Joo. Kaikki. Nää pitää purkaa ja pitäkää vaan älkää kelat, kun nyt pitäkää painetta. Mä purkaan niitä vajereita nyt, vaan nyt aika niihin niin, että vajerit ei haittaa, ne kääntää tuonne muuta jonnekin. Ei, kyllä ne otetaan kaikki Komia! Dipsissä on ainakin yksi kala tässä näin. No mä otan sen siltä puolelta, olta koska... Se painetta sinne päin. Olta Julius paistaa papoja vai? Ei kun, anna Juliksen pitää siitä, jätiä otetaan tämän. Se kala tästä kyykkyyn. Tästä. Nyt toi sisin plaanari on kohta sotkussa siellä. Laske sitä sisintä kauemmin. Hyvä, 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 hyvä. Ja toi... Pitää antaa painetta sille, että se ei ota sisintä mukaan. Painetta, painetta. Pidä sä! Mitäs tuollakin on saatana? Joo, ei oo. Jos se vaan lauke siinä, niin on. Tuus Julius tänne toiselle puolelle, mä tuun sinne. Pitäis ottaa siltä puolelle. Mutta toki mä nyt laitan se silleen, että on sen utun päällä, että se ei oo
Sun pitää koittaa sitä saada, Julius, sitä kalaa sinne vasemmalle. Sinne päin, paina sitä vapaa. Sillä on vielä kimenua. Pikkasen. Nyt nää menee ristiin. Ei, Julius, tuu mun taakke. Just noin, vaihdetaan puolia. Tää tuleekin täältä toiselle puolelle. Tää tulee pinnasta jo sydämme. Ei siinä on dipsy, ei siinä on painoa. Ja toinen on takilla kala, ei ole painoa siinä mukaan. Vielä. Mä otan sen vavan ihan tohon, ihan dipsyn tyveen, mä saan sen vedettyä. Oisko joku? Odota vielä. Joo. Odota vielä. Nyt! Jes! Eka on kyydistä. Eka on kyydistä. Tänne. Mä otan täältä haavi. Toinen puoli. Miksi toinen haavi? Toinen puoli. Joo. Yes! Oi tää! Hei! On tää hieno taistelu!